Joo. Nytpä se on niin semmonen juttu, että se on konepaihtorilla alanvaihdos. Kyllä, niin se on. Tänään ollaan ajoneuvoasentaja. Tää ei tässä nyt koko päivän vee, tieten mä ne. Siellä on tämmönen Toyota Hiace. Kaikkien ylistämä Toyota Hiace. Siihen pitää vaihtaa laturi. Ja. Nämä ei näitä minun mukavimpia hommia on nämä aatojen rassut, niin kuin kaikki muistaa ja tietää. Mutta onneksi mulla on hyvää työohjaajat. Sano terve. Tervehdys, YouTube. Joo. Sinä nyt voit kertoa vähän, että mitä minä ruppaan tekemään tälle. Elikkä sinun pitäisi lattain sinne vaihtaa ja hommahan aloitetaan yksinkertaisesti, otetaan akun kengästä niin plussanavat irti. Sillä sinä estät sen sitten, että laturin perästä kun arvot tälleen sen lattaas johon, niin et sitä lyö mihinkään korria aiheuttaa mitään kipinä suihkua tai hitsausta. Niin justiinsa, elikkä virta pois. Kyllä. Virta pois. No, ajatellaan, että ne on otettu. Entä sitten kaikki saatanan muu, anteeksi. Piip! Muovit pois tästä. Ilman sortin kotelo ottaa poikkeen, helpottaa huomattavasti tuolta. Onko se tämä? On. Ja? Ei siinä hyvin hirveästi, että tästä muovia poikkeen ja turpolta imuputki, ilman sortin kotelo kokonaisuutena. Ja samoin sitten kun nyt otetaan ilmanottoputkeen irti, niin laitetaan suojaa tähän ahtimelle, ettei sinne pääse pölyä tai mitään. Niin. Niin. Ei vaurioita sitten mitään. Kyllä. Entä sitten semmoinen tekninen kysymys, että paljonko kun sulla on tämmöiset ohjeajat näille hommille? No. Tämä on aika karkeasti, niin, että nyt on ilmastoitun malli kyseessä, niin se on pikkusen työlämpi. Missä nämä putket on tällä? Joo, se on vähän se kompura on siinä edessä, että sen semmoiseen tuntiin vaihtaa, kun ei ole ilmastointia. No, mulla menee 1,5 tuntiin siinä tuon kanssa, mutta annetaan nyt pehtorille semmonen parituntinen aikaa. Niin. Pari tuntia? Ei se oo kun vaan nips, naps ja kops. Nips. Otetaan vanha pois ja laitetaan uusi tilalle. Sitähän tämä on. Eli kello on nyt 11:55. Tiellä on muuten... Näkyy mainos on. Niin on. Niin. Että pari tuntia. No, tämähän on sillä lailla, että minä varmaan hissuksiin tässä tuussailen tämän kanssa ja katoa, että miten se lähtee etenemään. Ja, mutta kyllä minä luulen, että pari tuntia. Juu. Eihän minäkään nyt niin unoa. Et. Katsotaan sitten. Ei välttämättä kannata kelloa niin seurata, että toistaa kyllä niäkkää, mutta me pidetään kahvitaakkoa ja muuta. Niin, ja voi jää myö viisareita katoa pyöritellä, niin vähän vääristellään tottuu. Niin se on, niin ei siinä mitään, me lähdetään lähestymään tätä vähän työkaluja tuohon hollille, että ei tarvii jokkaista ehtiä erikseen ja ruvetaan akuun kenkkien irrotukseen. Kyllä. Akukaupanneiden irrotukseen. Tai Toni tässä enemmän nyt touhua, minä on toisella puolella. Muita hommia tekee myös, mutta henkisenä tukena sitten käyn. Kyllä. Elikkä akun kaapeleiden irrot. Ensin suojalasit. Nämä on hyvin niin tärkeitä tässä hommassa. Suojalasit piehän ensin. Pitääkö tässä jotain niin muuten niin suojautua? Joo. Että ei vuora jäädä silmille. No ei oikeastaan, että oishan tuolla tietysti olemassa ihan oikeet niinku akuun käsittelyhansikkaattiin, mutta siinä nyt minä olen tarkastanut, että niissä ei ole ulkoisia vuotoja, niin sinä voit ihan... Joo, kyllä saat ne hanskat vettä ihan raassa ommin kätsi. Niin. Akuun luuskaapelit otan mä ihan. Just noin. Ollaan varovaisia. Ei se mitään. Ei oo mikään kiire, mutta
Tuoda tuoda. Kyllähän se kaikki, ketkä näihin kanssa on pelannut, niin joskus on akku räpsähtänyt. Mutta yritetään pitää, että se ei räpsää. Niin no, nää on vielä nuo kaapelit on. Tää menee liian lähen. Joo, samaan verran mulla. Kyllä, tämmösiä suojahattujakin löytyy tuonne plussan päälle, että... Joo. Ei sitten vaihda räpsää. Suojahattu tulopan pian. No sehän on aika oikein mallikkaasti, kun räpsäätettiin runkkoon heti. Heti kärkkeen. Purentaa näitä vuojia tästä. Se oli 12. 12 millinen. Noin ja sitten tuolta otetaan tommonen. Eikä oteta kun tuolta tuomonen. Tuosta tuomonen. Tuolta tuomonen. Onko sulla mitään kuluhaa muuta, minnekä sinä lähdet, vai viskasitkö sinä niin normaalistikin lattialle nuo? Kyllähän tieltä niin löytyy tämmösiä magneettikuppejakin, vaikka tuohon esimerkiksi. Kaikkein yleisin ja turvallisin tapahan se on aina niin tänne tulilasin alle tänne muovin päälle kerätä kaikki mahdolliset työkalut ja sitten kopsaatat vähän siihen niin ne karisee ympäriinsä. Kyllä. Se on vähän niinku tuolla. Onpa se nyt pienempi tai isompi ajoneuvo, niin ihan samalla laillahan niitä kylvettää. Tässä on vaan ahtavat välit, kun tiputtaa jonnekin. Niin no, käy joskus kaahtumassa Fentraktorin konehuonetta. Vain perittyä, että ei nyt ihan tilalle ole se. Eihän näitä tietysti kaikkia tarvii purkkoon niinku... Ei, että ei tätäkään niinku tarvii tosiaan. Tämä torvi lähtee tuon mukana, että melkein seuraavaksi lähtisin täältä turpo imuputkeen irrottamaan ja siitä sitten tuo kans auki, niin se lähtee koko kyllä, kyllä. Mööppeli. Joo. Nyplee vähän etiä.
vaan että napsia koops. Tiedä on. Tuota niin... Mä oon japanialainen suunnitellut vasen kätiin sille tämä. Alta yks. Otto pois. Nyt tuo varmaan niin, että kaiken niinku minun korvasta lähti. Kertokaa, jos siellä on rikkoa hirveästi. Minä oon ite oikee kätinen, niin se on vähän... Noin. Sitten tuo. Hihnapyörä pitää ottaa irti. Monen kokoisia 12 sijaa ja se on se japani tyyli. Tuo vois ehkä suohakin. Tällä. Tämä puu. Hiljoo asiakkaita. En häiristä kaapalta. Siinä tämä yksi hihnapyörä pitää ottaa tänne paikka. Että kyllä niin mistä sinne. Kahtokee tai kuunnel. Hihnapyörä irti, että tuota, saapi tuon. Startin, kun laturi ylemmän pultti irti sinne. Ja siihen kävi taas. Mistä on? Oikein kiltä. Näin kun sehän käypi nyt rääkkäkin, kun se on tovin. Hyvä minä. Kyllä minusta minä mekaanikko tuntuu. Ei siitä jäädä mihin. Nyt on ehkä tuolla jo tänne. Jos niin. Mutta jos. Ei oikein hyvää ole mistään. Käydetään lasia pois ja piästäni. Pitkällä hylsyllä tuosta. Kyllä. Kukahan liian laittanut? Kylläpä varsin tuota. Tuo. Joo, näin se. Onkaan niin se vielä vieren kätistä kiinni. Lähti. Noin. Ja sitten mä pitää saa tätä vielä pois. Sillä onko se tuossa väliin. Ah.
jos nää puhutaan sen vuon lattialle, niin tulisiko se siihen? Vai tuleeko se tuolta? Noin. Ilma, että hirveästi jotain ilmasta ne pukkia katkottaa. Otka airbagia räjiä tällä ja muu. No onpas se. Sittenhän valitsi se sua. Tuolta. Nyt rupeaa olemaan jo aikallinen. Se on siinä! Kato nyt! Tää on pari tuntia anna aikaa. Ei, joo, sen 40 minuuttia niin se on jo irti. Mm. Mutta kaikenhan saa aina helposti pois. Kyllä. Joo. Ja mitäs nyt tehdään? Nyt verrataan. Vai? Me verrataan. Noin. Nehän on latureit. Ne on. Onko vappaa kytkin niissä kunnossa? Ehjä. Eikös sinne näitäkin joskus mä näen näitä vappaa kytkin mieltä? Juu. Niitä menee jo tässä niinku on. Joo, on tässäkin vaihdettava malli. Elikkä tuosta vaan koneella ammuttaa, niin tuota vierään suuntaan, niin sopi tuon muttori aki ja silloin pystyy tuon vaihtamaan. No sanoppa sinä nyt sitten, että mitenkä se ruppee reagoimaan, kun se menee? Se ruppee ensinnäkin hihnaa väpäättämään. Hihna ruppee vapisemaan siellä ja... Samalla kuin sinun ylähuuli, ei kun alahuuli. Niin, se tosiaan aiheuttaa ylimääräistä ääntä. Hihnassa värinää väpäätystä. Ja kyllä se kun oikein menee rikki, niin eihän se lattoakaan ennen kuin se vaan hupi jo pyörii. Kyllä. Ja onko se sitten, että vinkasoiko se kun sammuttaa? Aiheuttaako se sitä? Sekin muun muassa. Joo. Niitä on niin monia eri vaihtoehtoja. Ja nyt niin, että tänne on ahdin suojattu. Nämä on suojattu. ja siellä on paikka uudelle. Nyt huomasinko muuta, kun minä heitin nuo... Rupes huuruun, mä näin mä kun niin tohkassa kato tuota. Touhua, niin. No, en mä tätä tatsia nyt hukata, nyt laitan uuden sammokyyttiä paikalle. Kyllä. Hyvä. Jospa työ pysyttä siihen. Päivän röijän tuo uusi paikalleen. Tää ainakin yritet. Mistä välistä mennään se apin pois? Onko tämä se uusi vai lyhyenkö me vanhas? On se se uusi. Noin. Sitten. Tulepas se tälle puolelle. Letku. Jumman hetkis. Eikä sehän pitää tuota irtoholokkia napulla. Leikkusko se pihiin? Pihti löi sillä. Se ei mene. Thank you.
naputtele. En naputtele. Meidän varmaan pitää naputtele. Varmaan vähän niinku pakko. Aha. Sinne se tippuu. Millä sinä sitä naputtelet? Kutelee semmoista lastenkasaa. Voisitko liikkua? Totta. Minnekä se meni tämä laturi? En oo tykännyt näistä hommista, kun ne on aina liikaa. Pieniä työkaluja jo. Kyllä. Tää pitää ruveta tuota holokkia liikkumaan. Mutta liikkuuko se? Ai. Tuossa se tippuu. Ryppäs siellä nyt paikallaan. Tässä vissiin vähän liikkuu. Se sitten keskittyy vissiin kai. Näin mulle sanottiin. Ehtiäkö se niinku, liikkuuko se tuo? Noin se siellä on ja pulttikin meni sinne paikalle. Tai ainakin melehti. Kyllä se taittaa enemmän. Perli antaa, kun se vettää sinne. Se vettää sinne! Tähän puhuttiin näistä, onko siellä aasta? Olisitko se siinä? Kun veit sen viinipullon. Sulla oli syntisen kaunis suu. Ai, anteeksi, tämä minun ahina on varmaan hirveen epämukaansa. Koittakee pärjätä sen. Niin, se piti nyt vasemmalla käydä tämä tänne. Pyöritellä paikan. Piti. Nyt tässä saat toinen nikka siihen.
Nyt. Minkälaisia akrobaattia ne on nuo mekaanikot, kun pystyy tämmösiä suorituksia? Kysyn vaan. Kysyn vaan, mutta en sano. En sano. Että työ siitä kyllä niin mitään. No eikö se sitten vissiin kuva? Kaikki parraat jutut jäänyt kyllä. Kuule. Ei se mitään. Koittakaa päin. Kampuralla on ok, tuossa on ja kaipa se kierrittää vielä ihan oikein. Koitan niissä. Jaa. Ne on kiinni, tuo on kiinni, tuo on kiinni, ne on kiinni, nuo on kiinni ja nämäkään ei lähtenyt ja nuo on kiinni, mitkä irtos äsken tuossa. Niin, kaipa sitä nyt ruvetaan laittamaan sitten muovia paikalle. Kyllä se minun mielestä ruppee sillä mallilla olemaan, että laitetaan tietysti hylsy tuo. Että tää voi ihan pikkuhiljaa kasaan. Eli ilman putsarin koteilla. Ja turpalta on tietysti hyvä muistaa sitten ottaa pois tuo. Ei ne muuta ollut edes näitä pulkkia. Näin. Se meni. Niin. Tuo suoja, mikä siellä on paikallaan. Ennen kuin tuo imuputke tulee varoopi paikallaan. Noin. Sieltä. Ei käytetä nyt pyssyä tähän käsiin. Anna kyllä tuota aikaa olevan sen verran vielä. Noin. Noin. Sitten pudottaa hylsy. Noin. Otetaan jatko jo pois. Noin. Sitten otetaan turpasta suoja pois. Ja siellä näkyy hiukan öljyä. Eli kaasilla käsillä ei mennä sinne sohrimaan. Tuo tuolla. Noin, noin. Sitten tuosta tuo. Tässäkin on joku huohotin systeemi. Sydeemi. Huohotin tulee tuonne. Mutta tässä on joku jäänti nuovio tuolle. Noin. Noin. Sitten vastoin tämän ohjeita, niin minä otan nipeeksi tässä vaiheessa. Puristan nipeeksi tämän lemmarin, jos puristaa. Missä se on koko lemmarin? Tuolla. Joko se lumpsahtaisi siellä natiisti? On sitkeä, on tuo lempari, ei pääse mihin. Vaikka on tämmönen
ennen kuin minkään. No. Nää nyt sä ruppe kädijuudemaan, kun tässä loppuu aika. Noin. Imuputki on siellä. Sitten huohotin. Huohottimen tuo lemmari noin. Imuputki on kunnolla joka puolelta. Kyllä. Noin, noin, noin. Ja tiedä muuten. Tuohon tuli joku. Joku joo. Joku minä hävitin. Ei, kävin. Tuohon. Noin. Sitten tämä pitää muuten muistaa sitten laittaa siihen. Tuohon. Tämmönen väliaika tsekki, ettei nyt saakeliin vaan ois luistana, kun niin. Ei oo mennyt vasta kun tuntia vartti. Niin. Niin mä nyt tässä vähän noijalle, että hiastan tätä sun tahtia. Ei, siellä näkyy olevan uusi latuuri. On. En tiedä toimiko. Ja sopiva määrä on pulttejakin siellä. Onko? On. Tästä puuttuu muuten semmonen muoviklipsi. Minnehän se johtuu? Tippuiko se auton? Ei. Tuossa oli semmonen klipsi. Varastitko sinä sen muoviklipsin? Minkä muoviklipsi? Kaa tälle maakaapelille tuohon koppaankin. Ei, se on todennäköisesti tippunut poikki. No, siihen sopi laitettua. Nippusit. Nippusit. Se ei muolimaa siihen kyllä kuolla. Millään opilla, jos yksi muoviklipsi uuppuu. Ei tuota alta sen ole. Noin. Noin. Ei oo muuten sitä kelloa käännetty, vaikka kovasti uhos. Ei. Kyllähän se patsu jätti sen uskoa, että ei myödy tule kujelma. No ei. Vakkaiset katsojat siellä. Ruveta juhsuttaa. Näin vaan täytyy sanoa, niin tämä on tämä pienkaluston rassu. Oho. Pienkaluston rassu on minä semmonen, josta minä en niinku ihan rehellisesti, niin en ihan mahdottomasti väliä. Mutta ei siinä. Jotkut tekee tätä työksi. Vai mitä? 8 tuntia päivässä ja 5 päivää viikossa. Joo. Onko ikinä semmoista, että pitää tehdä viikonloppuksi? Pitää sitä sinun niin vappata pitää. Niin, siis todella. Vappanakin pitää.
vai? Niin, kun pärhäinen mies kuin se. Eri juttuhan se mulla on. Kotona ei oota kuin paahtoleipäpaketti. Lähdettiin vähän kotona, että sekin kerkeä homeen. No niinhän se on. Mä ei kerkeä kuin likasta kättä käätteä siinä paketissa. Hei, yksi juttu. Arvoa mitä? Tässähän jää vielä aikaa, kun minä kerkeen nämä työkalut. Järjestä. Niin, pitää mennä testata, että toimii. Toi, mikä sen. Nuo työkaluja ei hirveästi tuonne jäänyt. Yksi jatko on kateessa. Noin. Ja noin. Et sinä siitä ollut, kun sinä olit tietysti. Jää. Mä oon mennyt avoimet vierippään. Noin. Sitten tehdään loppusekki vielä, että se nippu siinä. Missä sulla on nippu sitten? Siinä seinällä. Seinällä. Yksi kappale nippusiteitä. Noin. Se on siinä. Että on vähän pelivarroja, niin se... Sieltä se vaan pulukka. Pitää kaamaa. Jotti kynsaksi tossa. Jätetään se teräväksi, niin otetaan seuraava huoltomessopi. Semmonen. Nyt testattaa. Lyömä käänti ja mitataan. Paljonko sen pitää latata? Paljonkohan siinä laturissa oli? Onko se 12 vai 14 voltia? No, jotta sinne päin. No niin. Molemmat akuut tuossa, mutta... Nyt mitataan. Jännite. No, kuka on noin tiukka jo tuohon vai? Jännite mitataan ennen käännistystä. 12,68 kyllä, eli yhtä paljon kuin ennen tätä projektia. Nyt minä lyön vissiin tämän taavetin kääntöön. Joo. Vaihdepiä. Tästä pistä 87.
Tää on onnistunut remontti siis. Onko? On. Joo. Kalometasta on 80 C. Kyllä. Ja. Tuntia oikeastaan sä viis yli ihan sen alakoni. Niin. Tuntia 50, 15. Tuntia 17 minuuttia. Niin. Tuovina laitetaan tuohon. Mm. Ja tuovataan tuohon. Eikö se toimitetaan asiakkaan? No, kyllä. Laitinko minä työpaikalle mennessä? No se saat vien mennessä. Joo. Hyvä. Kiitoksia. No niin. Nyt voi pipoa heittää pois pian. Hetkeksi. No, nyt on laturi paikalla, niin kerropa nyt heille, että miten se konepehtori onnistui tuossa työssä. Hienosti. Ei siinä ollut mitään ihmeempiä. Tämä meni niin kuin pitikin ja ihan oikein työvaiheetti oli. Ja ei edes kertaakaan noitunut. No joo. Eiku niin, no niin, no sen kerran, mutta et itse siinä toiminut pitää. Näin. Se äkkinen sieltä niin osaa tuota noissa paikassa käätärpiä aakin, niin saattaa joku ne varpunen suusta piästä. Näin. Mm. Enpä repiinyt. Minähän oon luonteelta niin lauhkee kuin lehmä vai? Mm. Mitenkäs? Vai sonni. Sonni. Savolainen sonni. Härkä. Eli jos nyt olisi työsopimus tuossa, niin ja minä haluaisin sulle töihin, ottaisitko töihin? Kyllä. Yhden laturin vaihtajan. Kyllä, minä niin kuin vaikka hiasen laturin vaihtajan. No, paljonko sitä hiasen laturin vaihtajan? No on siinä pihaamalla noita hommia, että osoitan vaan sormella, mitä haluat ruveta tekemään. Niin, eli jos pitää laturi tulla vielä vaihtamaan johon ne hiasen, niin mielellään semmoinen, missä ei ole ilmastointia, jos sopii valita. No niin. No eihän se tuokaan ollut paha rastu. Ei ollenkaan, että ihan näppärää homma sinänsä. Mutta täytyy kyllä sanoa, että edelleen minä tykkään enemmän rossata noita isompia muotaistelukoneita ja kyllä. Laitteita. Että se on se iso vasara on iso vasara ja pikku vasara on pikku vasara. Mm. No se mutta muut. Yritys on Huoltamo Kauppinen Oy. Kerropa vähän sinun toimenkuvaasta, sinä olet itse yrittäjänä. Minä olen itse yrittäjänä tässä ja Kauppisen Niko nimeltä. Niin ja tässä tullaan pääpainotteisesti huolto- ja korjaustoimenpiteitä. No, sitten on lisäksi vielä renkaita, lisää varustelua, lisää valoja tullaan paljon laiteltua. Ja ihan niin kuin siis lohkolämmittimiä. Polttoainekäyttöisiä lisälämmittimiä ei, koska niihin mulla ei ole noita diagnostiikkalaitteita, että tältä kylältä löytyy niille kyllä tekijä ja kyllä. Myyjä. Ja tietysti jos on vikaa tiedossa jo, niin kyllä onnistuu niinku semmoisen niin laittaminen. Mm-hmm. Että niin. Ja niinku henkilöautot, kaikki remontit, niinku kansremontit ja kauppiaat, no. Kaikki. Ei, siis toisin sanon ei ole vielä semmoista hommaa. Niin tullut vastaan, mitä ei voisi tehdä. Pois lukien sitten niin kuin näitä avaimen koodauksia, airbagiin liittyviä asioita, mihinkä tarvii sitten merkkikohtaisen testerin. Niin. Ja sähköautot? 6002 löytyy. Joo. Että ihan siis on tässä niin kuin, yhteen, tässä ehkä autonkin tullut lisävaloa muun muassa asennettua ja on tullut pari huolettuakin. Joo. Kyllä. Ja tuota itseään siis olet reaktoriakin olet laittanut. No on, niitäkin on siis no paljon laidasta laittaan tullut ihan kaikkea tehtyä, että pääpainottisesti isot koneet, niin kuin teiltäkin on pyöräkoneita käynyt traktoreita, niin ilmastointihuolto ja tämmösiä. Ja tuota, mutta on sitten tässä käynyt myös ihan niitäkin, mihin on joutunut puhalinmoottoreita vaihtamaan, termostaattia, laturiakin ja tämmösiä, että en ehkä lähde vielä mihinkään traktorin katkaisuun hommiin, mutta ihan siis kyllä onnistuu traktoreitakin laittoon. Moottorikeleekat, mopot, mönkijät,
Joo. Ja vieremmällä sijaitsee. Mm. Sullahan on, onko sulla nettisivut vai Facebookissa? On Facebook ja nettisivut, eli ihan www.huoltamokauppinen.fi. Siinäkin nyt on vähän sivusta on semmoinen, että vähän on siellä niin kuin oikeaa tietoa, että siellä ei muun muassa ole pyörän suuntauksesta, ei ole mitään tietoa ja kyllä. Tämmöistä, että tämä on vähän tämä yrittäjän arki tämmöistä, että ei ihan sommeakaan, en ole milloinkaan viimeksi olisi edes päivittänyt. En tiedä, on kovaa sanoa Snapchatissa. Niin. Ne on semmosia, mitä kerkee päivän aikaa tekemään, mutta ei sitten niin kuin, ei näitä oikeita samoja postauksiakaan tuonne Facebookin puolelle, niin ei niitä ei ole jaotanut. Ja nyt kun tässä oli rengassesonki, niin oli hirveät kiireet ja sitten näitä isompia hommia sitten vähän joutui siirtymään sen takia. Niin. Mm. Ja rengashotellikin muun muassa löytyy. Joo. Eli jos on pyötärön rengas, niin saanko minä hotellihuoneet? No voi ja sekin järjestää. Tuossa on tämmönen oikein makoisa sohva, missä niin, voi... Niin, siinä olla. On oikein mukava sohva. Mm. Mut semmonen, eihän tässä mitään. Jos nastarenkkaita, kesärenkkaita, moporenkkaita, työkonnerenkkaita, äkkerenkkaita, peräkärirenkkaita varmaan, niin se on kaikkea tämmöstä, jos tullut, niin vieremään seivulta. Kyllä nyt kaikki paikalliset tietysti tietää, mutta muut. Ja enemmän katse porukka tämän paikan tunteen nimellä se on vierämä. Niin. Koska kyllä. Tuossa on tuo se on... Kylmä asema. Se on kylmä asema, on tuossa pihaa muualla. Kyllä. Semmonen. Tämä on tämmönen vilimi tällä kertaa. Ei ole kaupallista yhteistyötä. Tämä voi sattua naps ja kops, niin se on sama sillä turi tuossa vaihto. Saipa ainakin sitten kokkeilla, että miten ne nämä hommat tunnustus niin. Asiakkaita pyörii ja muuta. Mut täytyy sanoa, että en valitettavasti tule sinulle työhön. Ymmärrän kyllä. Toisilla on sitten nämä, varsin niin kuin tuossa aikaisemmalla työpaikallakin, niin nämä raskauskoneasentajat niin sanovat, että se on niin erilaista noita henkilöautoja tehdä, että kun niillä on se jarrukenkä, on semmoinen niin kuin, se on tämmönen. Se on tuommoinen, sitten kun ne ottaa tuommoisen BMW-jarrukengän, niin ne saattaa, kun ne rutistaa sen kätteen rikki. Niin. Ja niissä on tosiaan ahtaat tilat. Ja... Kyllä. Mutta joo, ei mitään. Kiitoksia sulle tästä ja... Ei mitään. Ja katsotaan, jos kyllä joskus jotta keksitte. Kyllä, minä uskon, että me keksitte. Näihin kuviin ja näihin tunne. Morjes. Morjes.